Hyvää huomenta päivää. Te pääsette heti aamusta nyt tänne kaappiin. Kello on nyt about 9:30. Ja mä oon menossa siis töihin ihan just. Mä annan tuonne Manulle ruuan ja sit mä lähden. Mutta mun työpäivä alkaa ripsihuollolla. Mä saan onneksi vielä nukkua vähän lisää ja sitten vasta alkaa työt. Ei mulla kuin 2 asiakasta kyllä tänään, mutta joo. Huomenta! Voi! Hei Manu! Mä nyt en jaksanut tehdä mitään intropätkiä tähän, niin aloitetaan suoraan puhumalla. Mut joo, mä vien tossa muutaman kirpparikassin autoon valmiiksi. Au! En jaksanut käyttää kenkälusikkaa. Mitä mä olin sanossa? Niin, koska mä en saa hakea niitä sitten myöhemmin tänään täältä ylhäältä, niin... tai siis kun mä en tiedä, tuunko takas kotiin, vai meneekö mä suoraan sit myöhemmin. Mä ostin eilen siis ihan uuden tämmösen vaipan Herra Pissa-Liisalle. Niin. Ostin myös uuden korin, koska se olikin sitten monesti pissattu kori. Niin joo. Tuupas tänne. Ei mulla ole siis kuin 1 kassi ja sit 1 tämmönen takki. Niin auto on tuossa edessä, niin voin vaan heittää ne sisälle ja sitten jatkan matkaani töihin. Ette varmaan näe mitään, mutta mulla on takaluukku on niin täynnä, että mun pitää siirtää nää tänne takapenkille, nää mun kengät. Normaalisti ihmiset hakis kahvia tähän aikaan aamusta, mutta mä haen kokeuksen. Mä en kyllä siis juosta vielä. Mä ostin pasteja, niin sen mä kyllä syön nyt. Oikeesti kattokaa mun kenkiä. Siis nää on pikaliimattu kaikki kiinni nää reunat. Et oisko ehkä aika ostaa uudet kengät? Ei. Tää on niin söpöä, kun kaapista löytyy milloin mitäkin. Nyt täällä oli tämmönen mokkapalapuuro. Kuulemma saan testata tätä. Mä en tiedä mikä tälleen syksyisin mua oikeesti allergisoi, mutta varmaan kaikki noin homeitiöt ja kaikki. Mut etenkin mä oon huomannut sen, että jos mä oon väsynyt aamulla, niin silloin se allergia iskee niinku ekstra kovaa. Mua siis aivastuttaa ja kutittaa nenää ja kutittaa silmiä ja mä en saa happea. Niin joo, pitää aina ottaa keveästä talveen allergialääkettä. Eli siis kaikki ajat kun ei ole lunta. Katsokaa näitä ennen. Täällä on kirjaimellisesti ehkä 3 karvaa. Täällä on ehkä 5. Ja kohta näette jälkeen. Mun silmät kattoo ihan kierroon. Tässä on jälkeen. Tuntuu ihmiseltä taas, kun on ripset päässä. Kello on nyt 12:30 ja mä syön mun lounaa. Oi, mä kävin hakee tuolta Kampin supparista. Salaattibaarista. Nyt kun se on uudistunut, niin se on erittäin bueno. No me käytiin lautapelit.fi vai mikä ikinä se nyt olikaan. Me otin tämmönen 5 sekuntia peli. Kuulosti mielenkiintoiselta, niin... Älä pilkkaa mun. Mikä sen nimi on? Se on sen nimi. No niin! Se niin taas. No kun mä rupesin No anyway, niin pelataan iloa tätä, niin katsotaan minkälainen tämä on. Voinko tuoda vaatehuoneesta semmosesta lokerosta semmosen punaisen vyön? Mä tulin nyt tähän autolle järjestää nämä kassit, koska tässä on tässä on siis 2 erilaista kassia. Toisessa on niinku syksyä ja toisessa on vähän niinku kesää. Niin mä nyt niinku jaan ne, koska mä tiedän, että nämä kaikki ei tule mahtumaan tonne. Me tultiin nyt Pinjan kanssa tuomaan meidän kamat tänne Bellaan. Ihan vinkki sitten, että nää on täällä 10 päivää. 28.10. asti, rekki 39. Ja tätä tavaraa muuten on, onneksi on lääkäri. Tässä on mun kassi, autossa on vielä 1 kassi. Sitten on Pinjan kaikki nämä loput. Että saa nähdä, miten me saadaan kaikki tähän niin kuin mahdutettua. Se olisi nyt siinä, se on kyllä aika täynnä, mutta tossa ei haittaa, me kyllä tullaan siivousta. Mun pitää nyt ihan näyttää teille täydellinen taskuparkki, vaikka tässä on varmaan 3 metriä tilaa per puoli, mutta sain sen siihen. Nyt me ollaan Kampissa etsimässä ruokapaikkaa. Me mietittiin joko Hotwokin tai jonkun street foodin välillä, mutta molemmat on vähän niinku täynnä. Nyt me tultiin, mä en tiedä näettekö teistä logoa, mutta anyway, tähän Kampin alakertaan, tähän taikkuun. Ja meille ei siis ei pöytää, me vaan tilattiin, koska on sanottu, että kestää 20-30 minuuttia. Ja nyt me odotetaan ilman pöytää 20-30 minuuttia. Tää on mun vakio. Mä en edes ole ihan varma mitä tää on, mutta tässä on jotain punaista erittäin hyvää soussia. Kim otti saman. En mä osaa päättää. Haluanko mä edes mitään karkkia vai haluanko suklaata? Herkkujen valinta oli hieman haastavaa, niin päädyimme dämkakkuun ja
näihin, mikä tää on, Sweet Pineapples ja pistasipähkinöihin. Sen toisen lautapelin lisäksi meillä on tämmönen kuin Hitster. Okei. Niin, me pelataan nyt tätä. Mä en, tai siis kukaan muu, paitsi minä ja Mese ei olla siis pelattu tätä, niin... Are you excited? Yeah. Ainakin musiikki liittyy. Se riittää, että sä tiedät myös vaan pelkästään vuosiluvun. Hei! No se peli loppui lyhyen, kun me se venkslas mun PIN-koodiin, niin ei sitten pelatakaan. Aha, okei. Okay. Onks tää mun? Alrighty! 5 sekuntia. Miksi ei tuu mitään? Täällä on tämmöset erittäin, siis tässä on mun käsi. Erittäin pienet kortit. Ja sit nappuloita ja sit joku tämmönen boksi. Nimeä 3 vaatekappaletta, joita urheilijat pitävät. Housut, teepaita, kengät! Miksi mä haluan? Nimeä 3 sanomalehtien sarjakuvaa. Nyt meidän toverit lähti ja me tultiin käyttämään häntä ulkona. Voin kyllä sanoa, että kun istui varmaan 3 tuntia kovalla lattialla, niin tämä käsittely tekee ihan hyvää. Okei, don't mind meidän hieno välieristys, lämpötilaeristys. Mutta nyt on aika siirtää siis toi, mistä mä puhuin yhdellä videolla, niin tonne. Nyt kun on vihdoin saatu noi pussukat täältä pois, niin ne voi laittaa. By the way, tässä näkyy nämä mun kiharat. Sanoinko mä muuten ikinä niistä? En tainnut sanoa. Mä sanon sen nyt. Mä kävin siis hiusmallina kampaajalla. Niin mä voin laittaa tähän vaikka kuvan ennen ja jälkeen, niin te näette kivan eron tästä. Se voi olla, että ei edes mahdu tonne. Koska... Tää on siis niinku näin korkea. Ja kaikki nämä vaatteet on niinku yli puolen välin tätä itse boksia. Tadaa! Osa näistä nyt on tän päällä, mutta me pidän sitä tuolla, kun meidän varastosta, mikä lähtee yli puhaltamalla auki se ovi, niin olkoon sitten tuolla. Ja joo, siis meillä on tässä ovessa, tässä ovessa, tässä ovessa, tässä ovessa, ja näköjään ei muualla, niin lakanoita ja peittoja tai tommosia kuivumassa, koska ei ole paikkaa niille. Ja tossakin telineissä on joku 100 kuivumassa. Mut joo. Teen tässä itselläni juuri mehua ja ajattelin kertoa teille samalla, kun mähän näytin jossain videolla, kun mä olin tilannut tämmösen Stanley Cupin. Sehän rupesi siis tosi nopeasti ruostumaan niin kuin tältä alueelta, vaikka mä en oikeasti ehtinyt käyttää sitä hirveästi. Niin sitten ne lähetti mulle uuden, mut niin kuin tekin näette, että se on saman värinen, plus se uusi tuli metallipillissä ja mä vihaan metallipillejä, koska se on mun mielestä sama asia kuin puiset asiat, koska sitten maistuu siltä itse asialta. Niin käytän nyt sitten vanhaa pilliä, uutta mukia. Koska on Friday, niin you know what time it is. Vai mitä? Kello alkaa olla sen verran paljon, että tänään ei tapahdu enää mitään. Mä voisin lopettaa tän erittäin oudon ja sekalaisen videon tähän. Niin kiitos kun katsoit, muistakaahan pistää peukalot pystyyn taas ja kanavatilaukseen, niin me nähdään ensi videon parissa. Heippa!